Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mun nimi on Makeup Pirita ja mä ajattelin tänään näyttää muutaman mun talvisia suosikkeja. Mä tein tän mun mielestä viime vuonnakin, en muista oliko omalle kanavalle vai tänne, mutta mä ajattelin nyt näyttää ja pahoittelut, jos tässä on jotain samoja. Varmaan onkin, koska mulla on muutamia sellaisia juttuja, mitä mä käytän niin kuin joka talvi tai joka kesä. Ja tässä voi olla samoja, mutta varmasti on jotain uusiakin. Yksi, mikä ei nyt ole välttämättä niin kauneustuote, niin pepsukka. Että pepanteen, että jos on niin kuin oikein rohtuneet huulet tai kynsinauhat kuivuu ja menee sellaiseksi kipeäksi, niin tätä kun laittaa yöksi, niin on sitten aamulla ihan kaunis taas. Ja myöskin tämä toimii, että jos on finni tai joku muu naarmu, niin yöksi kun laittaa, niin se on sitten aamulla jo paljon parempi. Että tämä nyt on yksi tällainen vinkkivitonen, mikä ei nyt välttämättä ole niin kuin suoranaisesti kauneustuote. Ja muuten kosteuttavia tuotteita on huulille. Mulla on näitä EOS:n näitä pallukoita. Näitä on ihan helppo laittaa näin. Ja nämä kestää yllättävän kauan, vaikka ajattelee, että siinä ei ole kovin paljon sitä tuotetta, mutta niin on. Ja sitten ihan kestosuosikki, Carmexin huulirasva. Ei ole kovin nättikään tämäkään, mutta todella todella tehokas huulirasva. Ja olen käyttänyt tätä vuosia. Ja tätä saa myöskin sellaisessa pienessä rasiassa, mitä ainakin on tullut tuolta Lipboxista ja Petteboxista. Joskus niin samaa kamaa. Tämä on vaan ehkä helpompi sitten julkisilla paikoilla laittaa tästä, kun lähtee sormella kaivamaan sieltä rasiasta. Niin sen takia mulla on ainakin yksi tuupi aina käytössä. Ja vielä lisää huulijuttuja, niin huulten kuorinta. Mulla on tämä ollut jo niin kuin varmaan monta vuotta. Tämä on ihana Lushin tuote, Bubblegum. Bubblegum Lip Scrub. Ja aivan törkeän ihana, tulee niinku heti vesikielelle, kun tätä haistaa. Ihana tollanen purkkatuoksu. Ja tehokas on, lähtee ne kuivat hiutaleet huulista irti. Ja mä näytän toiseenkin, tää on Sugar Pear. Sokeripäärynä. Ja siltä tää todella tuoksuu, niin tällainenkin kuorinta on olemassa. Tätä on nyt pari kertaa käyttänyt ja mä sain tän tuolta Look Fantasticin Beautyboxista. Niin aivan ihania. Mä vaan tiedän, miksi niiden täytyy tuoksua noin hyvältä, että vähempikin riittäisi. Sitten mä katson, että mitä mä ottaisinko mä hiusjutut seuraavaksi. Eli mulla on aika paljon täällä Avonin tuotteita myöskin mukana. Mä oon itse Avon edustaja, niin ihan sitten työnkin puolesta näitä tulee testailtua. Ja näistä niin kuin best of the best jää sitten omaan käyttöön. Ja tässä esittelen niistä nyt tää hiusöljy. Tää on Nourishing Hair Serum ja Marokon arkan öljyä sisältää. Ja tää on varmaan 10. pullo mulla nyt menossa. Tää on tosiaan lasipullo, että tää on vähän arvokkaamman ja sellainen tyylikkään näköinen, mutta tää maksaa jotain 3 tai 4 euroa, joskus allekin, jos löytää hyvän tarjouksen, että ei oikeasti oo kallis tuote. Ja sitten on tällainen, sanotaanko tätä kaksifaasiseksi, että on erottunut tuo öljy ja joku muu kama, ja sitten kun sen ravistaa, niin ne menee niin kuin yhteen ja sitten voi suihkuttaa hiuksiin. Ja tää on tosiaan sitten, tää on niin kuin paljon raskaampi tuote, että sitä mä laitan yleensä vaan tänne ihan latvoihin. Ja tätä voi sitten suihkutella ihan vaikka tästä asti, niin tästä tulee ihana sellainen kiilto. Mutta on vähän kevyempi sitten kuin tuo ensimmäinen hiusjuttu. Ja Avonin öljyjä lisää Nutra Effects-sarjasta, tällainen pipettipulloinen Miracle Glow, eli ihana kimallus glow. Ja
tämä imeytyy nopsaa, ei tule sellainen rasva. Ja tämä on tosiaan facial, niin kuin kasvoöljy. Ja mä laitan tätä joskus Beauty Blenderiin ennen kuin mä laitan meikkivoidetta, niin se niin kuin estää sitä meikkivoidetta imeytymästä sinne Beauty Blenderiin tai meikkisieneen. Ei mulla ole oikeasti Beauty Blender, vaan Real Techniquesin meikkisieni on käytössä. Tai 4 niitä. niin kuitenkin. Että sinne ei imeydy meikkivoidetta. Ja sitten kun sitä levittää, niin tätä öljyä tulee vähän sen ympäri kasvoja, niin hyvin pieni määrä riittää siihen. Ja tulee sellainen ihana niin kuin hehku. Ja ei todellakaan yhtään kuiva. Ja varsinkin jos laittaa BB-voidetta, niin tässähän on samalla kosteuttavia ainesosia, hoitavia ainesosia ja sitten vielä lisäksi se tasoittaa ihon sävyä. Niin yleensä talvella ei hirveästi meikkivoiteita tule käytettyäkään, vaan BB-voiteita. Ja Avonin, tämä Nutra Effect-sarjan BB-voide on ihan mun yksi all time favorite BB-voide. Ja sitten otetaan välillä muuta kuin Avonia. Tämä on Nafha-merkkinen. Ja tämäkin on ollut, tämä varmaan oli mulla viime vuonnakin, mutta tämä on vaan niin jotenkin ihana. Tämä on arkan öljy. Ja olikohan tämä jotenkin hyvä, ettei 100% öljy. Ja sain tämän joskus suomalaisesta verkkokaupasta. Olisiko se ollut Beauty Pop-up? Beauty Up Pop, joku sellainen, niin muistaakseni sieltä sain, pahoittelut jos meni väärä kauppa, mutta ihan tosiaan on Suomesta saatavilla ja tää oli muistaakseni aika arvokas, mutta on todellakin hintansa väärti. Täällä lukee, arkan öljy sopii käytettäväksi koko keholle ja hiuksiin naamioksi tai hoitoaineen kanssa. Ja joskus tosiaan laitan tätä hiuksiinkin, jos on ihan niin kuin törkeän sähköiset tai jotain, niin tää kyllä ne lannistaa. Ja sitten, jos on oikein vahva meikki, mulla harvoin on, mutta jos on, niin tällä saa sen meikinkin poistettua. Että ensin hieroo tällä ja sitten pyyhkii vielä vaikka miselivedellä tai jollain poistaa öljyn sitten iholta, niin toimii siihenkin ihan loistavasti. Ja sitten mulla on jotenkin lähtenyt kulmakarujakin, niin mä oon nyt yrittänyt niihinkin laittaa vähän öljyä, että ne jotenkin hoituisi ja ei lähtisi kaikki pois. Mutta on todella monikäyttöinen tuote ja voin suositella. Sitten silmän ympärysjuttuja. Mä oon ihan itse tähän kirjoittanut SY-voide, koska mä en, näissä ei oikein selkeästi ole sanottu, että mitä täällä on. Niin tällainen pieni purkki, tää on Louis Widmer merkkinen. Ja tää on kestänyt mulla nyt niin kuin koko talven. Mä otan tätä ihan pienen määrän illalla ja laitan tänne niin kuin varovasti silmien ympäri. Ei todellakaan tarvi paljon laittaa. Tää on todella niin kuin kosteuttavaa ja tosiaan yöksi vaan laitan, että päivällä mulla on sitten luminen ja sitten tuo Tulevian Nivean silmänympärysvoide, että yöksi kosteuttava silmänympärysvoide. Niin sitten on aamulla ihanat nahkat. Ja tosiaan on Nivean tällainen, tää on Eye Illuminator. Eli tää on silmänympärysvoide, josta tulee vähän sellaista niin kuin vaaleutta ja tää vähän peittää silmäpussia. Niin on oikein hyvä tuote tämäkin. Ja tätäkin mä ajattelisin, että tää olisi ollut mulla jo viime vuonna. Ehkä tässä talvisuosikit-videolla, että pitää nyt nopsaa käyttää, ettei tää mene vanhaksi. Ja sitten lisää kosteutusta. Tää on Lierac-merkkinen Hydrogenist. Mä oon tätä nyt muutaman kerran ihan käyttänyt, mutta on niin kuin hyvä merkki ja hyvä tällainen niin kuin todella kosteuttava seerumi. Ja seerumin voi laittaa päivävoiteen tai yövoiteen alle vielä, niin se vaikuttaa siellä sitten syvä kosteuttavasti, vaikka koko yön jos laittaa yöksi, niin tuon halusin vaan mainita. Tää taisi tulla jostain, olisiko tää ollut Petteboxissa. Ja sitten vielä lisää kosteutusta. Mulla on toinenkin seerumi.
Tämä on Avonin. Ja Avonin näissä omissa on aina sitten, tai siis näissä NU-tuotteen, NU-merkkisissä, on myöskin sitten sitä sellaista anti-aging-hoitavuutta. Ja nämä on todella niin kuin ylellisiä ja aika arvokkaitakin seerumeita, että tässäkin tulee niin kuin kahdesta eri rööristä tulee kahta eri tuotetta, mutta sitten ne kuitenkin sekoitetaan niin kuin kasvoille yhteen, että ei tarvi mitään, että tätä laitetaan nenään ja tätä poskiin, vaan koko lärviin vaan sitten hierotaan ja sitten tulee taas ihana nahka. Niin, näitä suosittelen. Siellä on muitakin, mutta mulla on nyt tuo käytössä. Ja en tosiaan seerumeita en laita joka päivä, että ehkä pari kertaa viikossa muistan sitten. Yleensä on aina jo yövoiden naamassa sitten, että ai niin seerumi. Mutta että mä yritän sillä saralla nyt vähän petrata lisää kosteutusta. Tää on myöskin tuota NU-sarjaa Avonilta ja tää on ihan just melkein loppu. Mutta tää on niin kuin äärettömän kosteuttava tuote. Ja mulla on tästä vielä tuo Light Nourishment Cream. Eli tästä on sitten vielä paksumpi versio, että niin kuin todella kuivalle iholle. Mutta tää Light-versio on... Ai, mulla on tuolla edellisen videon swatchit. Mutta tää on tosiaan niin kuin super, super kosteuttavaa. Ja yöksi on tätä laittanut, että... En yleensä edes meikin alle laita näin kosteuttavaa, mutta on ihana sellainen niin kuin oikein ravitsevaa kosteutusta. Vielä on muutama tuote. Loput ei ole Avonia. Täällä on yksi vielä, mikä on ihan pakko mainita. Tää on edelleen tuota NU-sarjaa, NU Clinical-sarjaa. Ja tää on Hydra Recovery Overnight Mask, eli yönaamio. Ja tätä mä oon näyttänyt varmasti usein. Täällä on tuollaisia pieniä hipposia, mitkä sitten aukeaa, kun niitä hieroo kasvoille ja niistä tulee lisää kosteutusta. Ja tosiaan yön yli maski. Ja mä laitan tän alkuillasta jo, jos mä oon kotona, enkä oo menossa enää mihinkään, koska tästä tulee aika niin kun, kiiltävä naama, niin kun sellan todella kosteuttava maski. Niin laitan tän ja annan olla 2-3 tuntia, mitä siinä on aikaa sitten. Ja sitten ennen kuin menen nukkumaan, niin pyyhin vielä vähän vaikka misellivedellä, koska tästä saattaa jäädä sellainen vähän tahmea fiilis, varsinkin jos sitä laittaa tarpeeksi, niin kuin mä aina laitan. Niin. Sitä voi vähän pyyhkiä sitten. Ei ole kiva, jos tyynyliina jää sellainen tahmea, niin. That's why. Ja joskus sitten päiväsaikaan laitan kaulaankin talvella, jos ei paista tuo mikä tuo nyt oli, aurinko. Niin, voin tehdä niinkin. Sitten käsivoiteita. Mulla on Avonin omia tosi paljon, mutta otin nyt tällaisen uutuuden. Mä oon tätä muutaman kerran testannut ja tää tuoksuu niin ihanasti vaniljalta, että mä en kestä. Ja tosiaan tää oli Yves Rocher vaniljan tuoksuinen käsivoide. Ja mä ostin näitä useampaa eri tuoksua, mutta tää vanilja on nyt ollut hetken jo käytössä, niin tää on jotenkin ihan, ja nuo purkit on niin jotenkin ihania ja kätevä ottaa mukaan, niin otin sen nyt tähän sitten mukaan videolle. Ja viimeinen tuote, Batisten kuivasampoo. Mä sain tästä testiin nyt tällaisen Luxe-tuoksun ja tää on niin kun todella ihana tuoksu ja niin kaunis tää purkkikin. Näillä on nyt tullut, näillä Batistella siis, on tullut nyt ihania, on niitä kukkaisjuttuja kesäksi ja nyt sitten tämän mä oon kokenut ihan omakseni näin talvisaikaan, koska ei voi, jos on niin kun bipo ja on niin kuin pihalla. Mä oon kuullut, että jotkut tekee niin. Siellä litistyy sitten tukka, niin tällä saa äkkiä freesattua ja sitten ei tarvi pestä niin usein tietenkään, että jos haluaa pidentää pesuväliä hiuksissa, niin tämä auttaa siihen myöskin. Ja sitten ihan mullakin on nyt, että olisi pitänyt värjätä nämä juuret niin kuin about kuukausi sitten,
niin suihkutin tätä vähän tuohon, niin se vähän sitten hämää ehkä sitä, tai en mä tiedä, ei sillä nyt ole väliä, mutta sellaiseenkin voi tätä käyttää. Ja siinä oli nämä mun muutamat tällaiset suosikit. Toivottavasti näistä löytyy jotain apua ja jättäkää kommentteja, jos teillä on joku just se juttu, mikä on pakko olla talvella, niin siitä voi olla sitten muillekin hyötyä, että löytää uusia tuotteita. Ja kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavassa videossa joko mun kanavalla, mä jätän linkin alas, tai sitten täällä kanavalla. Ja oikein hauskaa todella alkuvarhaiskevään odotusta. Heippa!